ollaan Vantaan Evergolfissa, eli simulaattori. Tää sijaitsee tässä ihan lentokentän kupeessa. Mä en tiedä mitä aluetta tää on niinku Vantaata, mut ihan lentokentän vieressä tää on. Voin vähän nopein näyttää, eli kaksi trackmania löytyy. Oh, pahoittaa. Joo, kaksi trackmania löytyy täältä. Sen lisäksi tossa löytyy, kun sä lyöt, eli kaikki lyöntit, data tulee siihen. Netissä pystyt varaa täältä ajan, eli täällä ei oo ketään aspaa. Et ihan ominukkinen saat tulla tänne näin pelailee. Vähän juomista on ostettu siitä. Se on vähän noita Evergolfi, mä lisään linkin tonne alle. Menkää varaa elää. Mä menen huomioon itseasiassa mun coachille ekaa kertaa nyt off-season, Mä menen Henkan luokse, oot ennenkin nähnyt mun videoilla huomenna ekaa kertaa. Vähän jotain talvitreeniä saisi aikaiseksi, kun mä en oikein jaksa olla näistä trackmaneissa, ellei mulla on jotain mitä työstää, se ei oikein ollut. Tuntuu, että mä tällä hetkellä huukkaan kaiken, eli mulle huukki on tonne suuntaan. Sivutuote tullut siitä nyt, kun mä pelaan droota ja tulee liian sisältä, se saattaa, että se ei tule yhtään sisältä. Niin tuntuu vaan, että mä huukkaan kaiken. Niin, mä lyön vähän tossa noin. Sitten mä pelaan varmaan jotain par kolmostella, on kuitenkin partti yli 10. Ei se paha ole. Se on vaan tossa noin niinku tommonen perusveto, että 1.6 tulee sisäpuolelta. Hyökkäyskulma ihan ok, voisi olla vähän enemmän mun mielestä. Eli siinä oli mitä 136 kärristä, 45 totaali rautakausihommia. Ei se niinku kunnon draw, että se on tavallaan huukki, kun se lähti heti tonne noin oikealle. Pysy se oikein, että se mitä saattaa vasemmat tulla oikealle, mut mun se jotenkin se starttiviiva, että mä en tahdo tarpeeksi lähtee sinne vasemmalta hakemaan sitä. Niin sit se tuntuu, että mä lyön kaiken huukkina tonne ja sit mä käyn yli korjaa. Mut joo, kyllä toi maila tuli tosta noin niin jopa 3, melkein 4 astetta sisältä. Kainala. Tää nyt on tällainen. Ois hetki, Tää on se Ryder Cup. Paljon heidän kuin senkin. Tai eiks tässä sellainen juttu, että tää on vieläkin tää varsi kalliimpi? Ei, en mä tiedä. No se... Kyllä se nyt kun se pitelee nyt loppuasentoa ja kaikkea, niin se on ihan pro. Läbi tarjottikaa. Joku lie angle balance. Joo, just näin. Se on niinku oudoin nimi ikinä. Mut siis faktahan on se, että tuo Lampgold putter on tehty niille, jolla on niin paha putti jipsi, et... Eli tää idea on, että se ei käänny niinku, se tekee sellasen naturaalisen liikkeen tavallaan. Skymarksi. Maila suojaa. Vitun hyvin tuu laitettu, mutta... Kynttilän jälkeen. No? Menkää seuraa. Nyt uskaltaa taas lyödä tän rajan. Sehän häviää siinä aika hyvin. Paitsi se vaan laitoit sen. Mä laitoin ihan, sen ihan päin helvettiin. Mut. Alasteel piti laittaa niitä niinku vihkoihin ne hiton muovit. Mä olin ihan yhtä hyvä laittaa niitä, kun mä olin nyt laittaa tän. Tadaa! Se on good. The next morning. Huomenta. Mä heräsin joku puoli tuntia sitten. Mitäkään kello on? 10:50. Mun pitää lähteä aina golfiin, eli Hendrik sataman luokse, golfcoachin luokse. Kauden eka pro-tunti. Mä otan kameran messiin, jos mä saan sieltäkin vähän jotain teille kuvattua. Mutta ennen sitä pitää syödä. Go to shake. Mä en oikein syö aamupalaa ikinä, niin jotain pakko saada nyt. Mä en tiedä missä mun ajankortti.
En mä tiedä. Ehkä mä en tarvi sitä. Nyt ollaan täällä Aina Golfissa. Me ollaan tässä lyöty jo parikymmentä minuuttia jälleen, niin mennään juttelemaan Henkalla. Analysoi mun swingi. Tällä niin kuin meillä on nähty puolen vuotta. Joo, ei nyt puhuta siitä. Nyt en oo käynyt opettajalla. Nyt se näyttää. Sun swingi tällä hetkellä. Varmaan sä teet niinku tossa syvän juo. Tää Aleksin kanssa nähty puoli vuotta sitten suurin piirtein viimeksi, joskus kesällä. Mm. Ja kun mä mietin sitä aikaa, kun me aloitettiin, niin valtavasti on muuttunut. Se swingi plane menee tosi hienosti ja se tavallaan se leikkuri, mikä silloin alkujaan oli, on tosiaan hävinnyt ja mailla tulee hienosta kulmasta. Tänään on katsottu vähän sen rannekulmia, eli siellä on välillä tullut vähän paksuja toppeja, vähän vapautunut väliä aikaisin, niin tänään vähän treenattiin sitä rannekulmien säilyttämistä. Mutta hienosti on pysynyt, niin kuin sanotaan, että homma kasassa. Voitko olla rauramatta, onko sanottu? Niin, palasta pysyi tosi hyvin kasassa ja tavallaan se veto näyttää oikeasti hyvältä. Mutta totta kai aina pieniä nyansseja, mitä pystytään parantamaan ja halutaan parantaa ja viedä sitä vielä paljon enemmän eteenpäin. Ja mä oon ennenkin sanonut, että mua ei kiinnosta lyödä talvelle, ellei mulla jotain mitä työstää. Joten täällä ollaan. Mä laitan ton tänne. Eli tavallaan, että jos nyt kun se mallaa, jos sä työnnät hirveästi käsiä tonne eteen, niin taas se lapa alkaa ihan taakse. Niin ne kädet tulee kuitenkin tähän, että ei työnnä tonne eteen. Okei. Okay. Se semmonen huomio. Niin, okei, okay, joo. Saatko kiinni? Joo. Mulla on täällä. Niin. Ei laittaa. Se oli hyvä yöntä. Vähän tuli kyllä vielä. Niin kuin liian pitkälle tänne. Oli. Sit se jättää lavan auki. Eli sä vähän maalasit jo sitä, että lapa on auki. Kun se riitti, että se on tossa. Ja se riitti. Mä tuntuu sillä, että pitäis olla tällä, että mä pidän täältä. Ei, mä pidän just noissa. Sieltä sorakset olla tälleen. Noin. Siin. Ei sen väliä. Mites sitten? Dodi, mä oon taas himassa. Hyvät vinkit sieltä tuli. Periaatteessa mä en irrota niitä ranteet, eli lapaa. Ei saa tuoda liian ajoissa, alkaa vapauttaa sitä, että se tulee alas, mutta hyvä kuvaa täältä näin ja hyvä video mä saan Henkalta, että mä laitan tähän johonkin. Kädet pitää pysyä sisällä, että mä en tykkää vähän ottaa niinku ulos täältä näin, että tehdään tämän liikkeen niinku taakse. Eli tuolta. Mä lähden salille. Salille vetää joku hauska treeni. Mä teen vähän golf semmosia spesifiä liikkeet. Vähän mitä kaikkea siellä sali voi tehdä esimerkiksi, mitä mä teen. Living Karsinat menossa. Toi Tapio Pulkkanen ja Kalle Samoja pelaa molemmat siellä. Top 3 pääsee suoraan tonne Liville messiin ja sitten muutama bissi pääsee jonkin karsintaan ja saa. Syytä seuraa Liviikin, jos se on suomalaiset väri. Golfi vaan kasvaa, se on hyvä juttu. Tänään itse asiassa tuli kans se uutinen, että Jon Rahm nyt vihdoin viimein on virallisesti Liv-tuurilla. Iso nimihän se on. Neuvotteluvaraa, se tulee muuttamaan sitä dynamiikkaa varmasti näiden kiertojen välein, koska tämän vuoden loppuun mennessä niiden pitää sopia. Minkälainen se niiden yhteistyö tulee olemaan, jos tulee olemaan, tai en tiedä miltä se tulee näyttää, mutta jos sulla on joku mielipide, niin saat kommentoida tonne alle. Mutta mä haluaisin, että parhaat nimet olisi ainakin enemmän kuin 4 kertaa vuodessa samoissa kisoissa. Me kuluttajathan kärsitään tässä eniten. Sehän on se ongelma, että kiertojat voi olla niin monta kuin haluaa, mutta me halutaan nähdä parhaat pelaajat samoissa kisoissa. Mä toivon, että siellä ei paljon porukkaa siellä salilla. Yleensä siellä ei oo ketään. Mä en oo muuten vieläkään syönyt mitään. Kävin tuolla lyömässä Simu, niin kyllä mun vähän nälkä tuli. Talvella 5 jotain hyödyllistä treeniä viikkoon. Se voi meinaa yleensä, se meinaa niinku, että 3 salitreenit ja 2 golftreenit, sit on 5. Ja mä yritän nakittaa melkein kaikki niinku viikolla tai suurimman osa, ettei viikonlopulla sit tarvii niinku stressaa tai niin mun pitää. Tää on nyt mun 3. kerta salilla ja tää on mun 2 golftreenit jo vedetty. Yleensä on sille, että vähintään 3 kertaa viikossa sali kannattaa käydä, että sä hyödyt siitä jotenkin.
tosiaankin mä teen tossa 10-15 minuuttia. Saa lämpöä, sit mä tuun tähän venyttelään. Väliin mä otan kuminauhaa, tänään mä otan kuminauhaa, mä näytän teille. Se on hyvä pitää. Se on liikkeen päädyssä. Ja kuminauha, niin se jännitys. Se on vaikeampaa, raskaampaa. Mä tykkään tosi paljon. Mulla on vähän semmoinen löysä tavoite, että 500 kaloria, jos mä saan poltettua treenien aikana, kunhan syke pysyy tarpeeksi korkealla, niin mä oon happy aina. Mut joo, jatketaan. Piste rakennettu, eli mulla on tanko tossa noin tähän nostoja 2,15 plus tanko, eli en mä tiedä, onko siinä 40-45 kiloa. Sitten sen lisäksi mä teen peruspunnaruksia, kahvakuulo. Tuolla mä teen semmoista golfliikettä teitä varten, mä oon tehnyt sen. Eli se tulee olemaan se kuntopiiri. Siinä on 1, 2, 3, 4, 5 liikettä. Tulee 3 settiä ainakin mennään, kato jos jaksaa 4. 3 ainakin. Ja aina välissä semmonen parin 3 minuutin tauko. Poltettu 471 jo, eli 2 kertaa vielä. Mä tuun tänne. Mä en yleensä tiedä yhtään mitä mä teen. Yleensä kuntopiiri, mut mä en tiedä niinku mitä liikkeet sun muut. Mä menen fiiliksen perusteella. Ja sit mennään. Ja mä tykkään rääkätä itteeni. Tulee sellainen olo, että on tehnyt jotain. Kun lähtee täältä näin ihan väsyneenä ja rääkättynä. Pari settiä vielä tässä näin. Mä lepäilen hetken vielä. Sitten lähdetään uudestaan sama rundi. Mä mietin vaan ruokaa, mulla on nälkä. Joten nyt nopea, et pääsee nopeet. Sillä mennään. Nopea. Noni, taas himassa. Mä varmaan löhön hetkeä pelaan pleikkariin, katon jos mä jaksan tehdä mitään illemmalla. Tuskin. Ja huomen, sit jatkuu golfit, että nähdään siellä, mä jatkan mun perjantai-iltaa. The next day. Uusi päivä, lauantai. Nyt lähdetään tonne Helsinkiin Passion, Golf Passion Studios. Golf Studios Passion Golf. Anyways, se on tuo Pitämäellä Helsingissä Pitskussa. Pyörittämään nää laittoi mulle viestiä viime videon perusteella. Tuut tsiikaa, jos haluat nähdä niinku kunnon Forsythin laitteet, eli siellä on se uusi laite. Mun pitää olla tossa puolen tunnin päästä. Samu luon, Samu tulee messiin. Mennään saman kyrimajan sinne sen luokse. Niin. Bissää.
lauantai-ilta kuitenkin. Niin. Koittaa pissan tai pari. Siinä samaa kuin lyödään. Kello on 12:30. Moro! Sori, että mä häiritsen videota, mutta Passion Golf haluaa tarjoa teille ilmasta simulaattoriaikaa. Miten osallistuu tähän? Mulla on tää sähköposti, niin mä nyt luen tässä suoraan. Tää on kahden hengen tasotuksellinen scramble. Kilpailu osallistuminen ei maksa mitään teille. Ja tää on sellaisille henkilöille, jotka ennen käynyt tai pelannut Passion Golfista. Varaa 2 tunnin pelivuoro. Ja ilmoita paikalle tullessas henkilökunnalle, ettei osallistua Casual Golfin kisaan, eli Meitsin kisaan. Meette Passion Golfin verkkosivuille, superhelppoa, mä laitan linkin tonne alle. Sieltä suoraan pääsette varaa. Ajan teille 13-20. päivä joulukuuta siinä aikavälillä. Varaat itelläsi 2 tuntia, sulle ja sun kaverille. Voittajille on luvassa palkintoa. Mä en itekään tiedä, mitä palkintoa on luvassa. Jos sä haluat ilmasta golfia, tää nyt on sun mahdollisuus. Keskiviikko-keskiviikko oli 13-20. joulukuuta. Sinä ja sun kaveri saatte 2 ilmastuntia simulaattorissa. Mä en tiedä, mitä sanoo. Tää on ilmat simu-ihmiset. Menkää lyömään ilmaiseksi simuun. Eli kohta on keskivää. 1,5 tuntia keskivähän. Me ollaan oltu täällä 8 asti. Jep. Ja täällä on 2 tällaista, kun viime videolla puhuttiin siitä, että meidän pitää vaihtaa sen quadilla sitä puolta aina, sitä mötikkää. Mun mielestä isoin miinuspuoli, jonka mä oon huomannut, että sun pitää vaihella puolta, eli vasura. Niin tää nyt ratkaisee se ongelma, mutta tossa on hintaa tuplat, eikö se ollutkin? Joo. Toimii hito hyvin. Me pelattiin scramblea samassa tiimissä ton Samun kanssa ja toimi tosi hyvin, ja putti. Putti toimii tosi hyvin. Tää on ollut tosi jännä päivä, koska mä en osannut odottaa kuinka paljon apua ja tosi paljon tietoa. Me näytetään ehdottomasti lisää myöhemmin. Tullaan toinen kerta, se on varma. Et me tullaan uudestaan tänne, näytetään kunnon nää puitteet ja laitteet sun muut. Mut mennään pyörähtää tää paikka ympärille. Tää on tosiaankin Pitämäellä Helsingissä. Eli tosi hyvällä sijainnilla, tosi iso. Eli aula, kun tuut sisään. Tässä näin. Niinku tässä on respa. Joo. Teillä oli omat pelipaidat. Onks tää niinku teidän omaa brändiä? Kyllä. Voitettiin pelipaidat, koska me pelattiin alle omien toi scramble. 1200 neliää. Tosi isot tilat. Huomaatte. Samamma tässä. Nämä verhotkin laitettu. Mitä ei kuulemma ikinä käytetty, että saat noin kaikki kiinni. Bagit. Passion Ghost, tosiaan nahkabagi. 3 tällaista. Quadi ja sitten haukit on tuolla noin. Sitten lisää kuulemaan tulossa. Sä oot tykänny. Tää oli ihan sairaan hyvä mesta hei. Tää on niinku oma lemppari kyllä nyt tää Forsythe. Niinku. Se on vaan niin paljon tarkempi, että oh. kyllä se huomaa tossa kun siihen lyö, niin kannattaa tulla kyllä kokeilemaan. Kyllä.